Tervetuloa kanavalle. Ollaan täällä Teatteri Promissin tiloissa ja juuri on päättynyt isäosa Espanjassa, tai mä sanoin sitä Epsanjaksi, ja mulla on nyt tässä sitten ohjaaja haastattelussa. Mitäs tänne kuuluu? Are you listening? Damn. No niin, minkälaiset fiilikset on nyt ensimmäinen näytös on ohi, tai tämmöinen koenäytös on ohi? Joo, tää oli niin kuin tämmönen ensimmäinen yleisöharjoitus ja samalla myöskin viimeinen, että huomenna mennään sitten ensi-iltaan, eli perjantaina. Hyvät on fiilikset, että pientä säätöä vielä tehdään tänään tuossa ehtolla, mutta huomenna taas sitten joo, täydessä lyönnissä. Kyllä, siellä huomasi, että pikkasen oli vielä joitain pieniä vuorosanahakuja oli päällä, mutta... Joo, se on aina tämä ensimmäinen yleisö, kun tulee, niin se antaa semmoisen ylimääräisen jännityksen siihen, koska he on puolitoista kuukautta mulle nyt esittänyt pelkästään. Niin kyllä, juu. Niin se on aina vähän semmoinen... Seppokin selitti tuossa just ennen kuin alkoi tämä näytös, että tämä on aina semmoinen, jos tässä pitää tulla ne pikkuset virheet, että sitten jatkaa. Mitä muuta sitten, kun nyt näitä näytöksiä on joku 10-14 kappaletta. Muistatko se 14? 14, joo. Niin mitäs muuta ohjelmistossa on nyt sitten sun osalta? No mun osalta loppuu niin kuin tavallaan työt huomenna vähäksi aikaa, että siinä tätä isyyslomalle tässä nyt viettää. Vietän sitä pari kuukautta ja sitten ruvetaan tekemään kesäteattereita tuossa. Huhtikuun lopulla ruvetaan Rikalanmäkeä harjoittelemaan. Joo, ei sua toinen lapsi ole tulossa vai? Ei. Ensimmäisen isyyslomalle, aivan oikein. Kyllä. Hyvä aika ottaa tähän vaikka. Hieno homma, joo, kyllä on oikein mukavaa. Eli sä tuonne kesään asti sitten oot lomilla? Joo, huhtikuun loppuun, suurin piirtein toukokuun, katsotaan sitten, joo, aloitellaan harjoituksia tuossa. Joo. Oletko sä mukana yhtään siellä Matilinaalin kesäteatterijutuissa? Sinne mä en ehdi okay. Muuta kuin vähän päälle katsojana ja sillä lailla muuten. Okei, okay. Mutta oot sillä sen vähän oot mukana? Joo, no totta kai. Joo, niin että et lähde niin muille markkinoille. Joo, sehän on mun työtä kanssa. Kyllä, joo. Just joo. Hei, tosi kivaa, oli kiva käydä katsomassa tää näin ja tämmönen koeyleisön kanssa, niin taputella ja naureskella siellä. Hei, oikein hyvää kevään jatkoa sulle ja isyyslomaa Joonas sitten. Kiitos samoin kaikille katsojille. Kiitos, moi. Moi.